to wish him more. Maybe you should wish him more. No niin, tervepä terve, meikäläisten nimi on Jontloksi ja tervetuloa uuden video pariin. Ja tämä video on, että hyvää huomenta 23. Joo. Kyllä. Se olisi taas sitten työaamu. Ja kaikki lopettaa TikTokissa seuraamisen. Nyt on 19.3K. En tiedä mitä järkeä siinäkin on, mut ihan sama. En mä saa sitten enää seuraajia, kun silloin kesällä. Silloin mä paloin TikTokiin, niin silloin on lopetettu. Joo. Thank you.
Kyllä.
Sì. Ah, fallo. Bellella. Must be on Yeah. Sut meinas unohtu. Thank you.
Nyt mennä. Minä tilalla. No, tulee poa. Joo. Nyt lähdettiin taas töihin ja niin poispäin. Töihin lähdettiin. Joo. Tällä viikolla loppuna on sitten isänpäivä. Ja muuten nenäpäivä. On myös. Nenäpäivä on perjantaina. Isänpäivä on sitten sunnuntai. Thank you.
kiristin vähän selfie-tikkua. Se on niin löysä. Joo. Entä joo? Et näin poispäin. Joo, sori, että mä lopetin kesken. Ne on koska... Olin pakko näyttää yhden tutulle yksi kuva, mitä mun puhelimessa on. Sen takia en jo kaksi klippiä tästä näin. Et joo, no onneksi voi aina yhdistää klipit. Vanha avustaja. Mitä? Vanha muija siis. Ei se voi olla mun muija siis. Vanhan avustaja. Näin osa. Anteeksi sekoitus. En mä kyllä minä vanha ihmisen kanssa oon ruvennut seurustelemaan. Ja se on muutenkin varattu ihminen jo omas helme minä puhelen aamusi höpö juttuja. Niin kai aluksi sanoi, että näin vanhan avustajan. Eikä. No. Kumminkin. Ne ei ymmärtää kumminkin, mitä mä tarkoitin. Mulla on kyllä oma ihana muijani, mut. Näin vaan avustajan osa. Vanhan entisen avustajani jäi hetken aika juttelemaan. Joo. Ehkä mikäli mennä juttelemaan, niin mä menin sit juttelemaan. Okei. Jos ne haluaa kumminkin tietää, että minkä mä kuvan näytin, niin näytin mun muijan kuvan sille. Jos te välttämättä haluatte tietää, että joo. Sori tosta sekoilusta. Ei,
ei avustaja voi olla yhdessä niinku niin. Joo. Onneksi voi aina sitten yhdistellä video editillä klippejä yhteen. Hän oli pikkasen myöhässä töistä kuulemma. Mutta joo, ei oo mun ongelma se. En nyt tiedä kuinka pitkä video tästä tulee. Joo. Mä olisin voinut jatkaakin, mut mä päätin näyttää mun muija kuva sille. Et joo, sen takia mä menin edellisen klipin. Kun en mä tiennyt, et hän tulee just siihen aikaan, kun mä lähden töihin. Joo. Mennään vaan nyt mahdollisimman suoraan tietää töihin. Joo. Mut joo, nää video näitä on ollut nyt tässä ja se on moro. Ja kun katselen, niin tuntuu.